paremmaksi ennen kuin pian. Notkollaan. Helvetin paljon mä oon laskenut. Tuota pitää kyllä laittaa PKS:lle. Ei se uskalla, eikä missään nimessä pemmään tuu. Helvetisti on tykkyluutakin. Jostain syystä tuolla. Se ei nyt lähe, kun se on pakkaselle mään. Ennenkä käydä sitä sähkömiehille.
bussi. Kaskena lappuja, perkele. On siellä katkena, tuolla on ja tuolla on taipunapuita tuolla. Ammanapas tuosta ylös. On se katto. No onko se arvo? Katkona perkele. Jalla ja taipuma on voikea. Tuolla on taipuma. Niitä taipunnoja katsotaan. Siellä on Ponssen kanssa kiertä, että tämä harvennusala, nämähän se on minun harvennusalaa silloin parin kolmen vuoden takia. Perki. No paska se on sitten. Ja se on joka talvinen tuu. No pitää napsia pois. Tuolla aina tuolla on ilmeisesti enemmän ja tämän käydään tuolla perällä ja tullaan takaisin sitten ja joo. Thank you.
sitä tullut. Ja toisaalta tässä näkyy se tuosto. Onhan tämä nyt monen metässä näkyy ja tehdään tuosta itse, kun on harvennukset myöhässä, niin tulla on semmoisia seipäitä noista puista. Niin se sinne tämmönen keli, niin se kaivuttaa ja katkaisi. Leuolalla kerree leuolunta siihen, sitten vähän pakastaa sit sen boksista, niin se katkaisi. On täällä hommia tuossa.
Ponssella harvet. Mulla näkyy olevan. Tuolla se ei sitten sillä, missä on tekemätöntä siellä, mutta siellä vaan on, se on posahellut niitä latkoja pois. No niitä pitää vaan, niitä ei antaa vaan kerättävä pois. Joutaks kerätä tieltä, no kun ne kuivaa kuitenkin pystyy. Jotta yksittäisen hankalammat on pystymät semmoista, mutta on yleisö. Jatketaan tuonne vähän. Tässä alkaa se alue, joka pitää sitten harventua. Sitten jatkan sitä harventua. Sättänä! No tuollakin on katkona lanta. Sättänä! Helvetin paksu puu kaikki. Läppeessä näkyy tuksottaa latvoja tuolla. On helvetti tuo. Mistä, mikä se oikein katkaisu tuo? Tuul. Hyviä puuta jättää se tykkylumi tullu ja katkaisu. Tuolta on tuon harvennusalloa tuo. Tuo pitää joka tapauksessa. No, tuossa on kahdesta tänne. Voi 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 voi. Wow, Bernard!
Nyt sain kelekan nuri. Nyt sain kelekannurin, lähti tuosta. Oikeasti yritti oikein. Johan nyt on perkele. Tulehan täällä. Tulehan. Tuliko mitään? Damaakki. Ei sinä. Lähtikö tuo johto? No tuo on kyllä aikaisemminkin paikan. Ei tänne tuossa. Peili vähän lipsuti. Rekki on tuolla tavalla. Ei kun se on tuolla jousella on peili. Nyt. Säkki on kohi. On se varautunut tätä varjettua. Näinkin voi käydä. On muu typerit. Se lähti tuosta, yritin korjata. Se kova penkkani. My own stupid. Lähtekö se nyt käynti ikinä? Milloinkaan. Mä oon vasta viidasta hetkeksi puhuin. Kaipa sä nyt pitää sitä lähteä. Otetaanpa, kun nuo virrat katki. Hetki annetaan se asettua.
katkii sitten itekseen tuosta hetken päästä. Pienempi